Moro! Tällä kertaa olisi tarkoitus vähän lähteä reissuun, mennään tuonne Nauvoon. Siellä on tänä lauantaina ajetaan Saaristo Poker Run vauhtivenetapahtuma. Meidän oli tarkoitus mennä omalla veneellä, mutta ei nyt saatu ristiniveliä Suomeen tarpeeksi ajoissa, että oltaisiin päästy. Mulla oli vene jo vedessä tuossa reilun kuukauden ja sitten se rupesi vispaamaan tyhjäkäynnillä niin pahasti. Niin kiskottiin se ylös ja mä tiesinkin, että siellä on ristinivelet on jo kertaalleen purettu ja rasvattu uusiksi. Siellä oli yksi pohjakuppi huono, niin mä sen sitten ihan varalta vaan vaihanne, ettei käy sillä, että noin nivelet paukkuu jossain tuolla noin sitten kesken reissuun ja mä vaihan ne ennakoivasti sitten ennemmin. Se, että jos se vähän vispaa, se ei haittaa, mutta tietää ainakin, että se on ristinivelet, kun ne on vähän kriittinen osa tuossa noin. Kuitenkin käännöksissä ne joutuu aikamoisille rasituksille. Niin. Siitä tulee oma video, kun mä kasan ne nivelet, niin näette, miten ne vaihdetaan. Ja kun vene on vesillä, niin otetaan toi uskollinen avaruussukkula tuosta noin ja lähdetään ajeleen. Ja sitten on Nauvokorppu vuorossa. Ja mennään tonne noin puoleen matkaa korppoon asti ja vedetään siihen metikköä sitten. Odottaa, että siellä tulee iltapäivällä vähän vauhtiveneitä ohi. Jes, me päästiin veneille sittenkin. Ja diiseli laulaa. Jaha, ja paikalla ollaan. Ihan jees paikka seurata Saaristo Poker Run tapahtumaa. Ja en tiedä, ollaanko tässä sitten vielä niin kutsutussa puskaparkissa yö. Väkeä kertyy tosi paljon ympäriinsä. Tuohon tuli viereen justiinsa toinen auto. Ja ne varmaan jää tuohon isommalle parkkikselle.
nyt on nukuttu yö tässä Vatkastisilla juurella ja kotilähtö koittaa. Kello on vähän vaille 8 ja meni vähän myöhäisemmäksi kuin olisi toivonut, mutta eiköhän se nyt vielä liikenne aika rauhallista tuolla noin paluun puolella, että tällain. Mutta joo, mä voin kuvailla taas lautoista vähän videoja ja timelapsia, niin sitten tää saariston rengasta ja toiseen suuntaan. Eiköhän lähdetä kotiin kohti. Turvallisesti kotona harrastuksien parissa. Eiköhän se reissu ollut siinä ja toivottavasti tykkäsit videosta ja